ajattelema jää vähän siitä, miten me voidaan olla toinen toisellemme tukena tässä kasvun matkalla. Nyt jos mä oon omassa elämässäni vähän liian paljon kallistunut tonne päin, niin Jumalan johdatus, taikka ojennus yhtä lailla, voi tulla myös siinä muodossa, että hän antaa mun elämääni jonkun toisen ihmisen tai ihmisiä, jotka pelkällä olemassaolollaan, ihan vaan olemalla sellaisia kuin he on, alkaa työntää minua oikeaan suuntaan. Ja se on vähän semmoinen juttu, mihin tarvii ihan tietoisesti kiinnittää huomiota, koska silloin kuuliaisuus merkitsee sitä, että mä olen suostuvainen ottamaan vastaan sen, mitä Isä on niiden ihmisten sydämelle antanut, ja sen, minkälaisia he on. Ja sitten kun mä oon huomannut ainakin omalla kohdallani sen, että vaikka mä eläisin ihan kummallisella tavalla vääristyneessä asennossa, niin kuin nyt voi olla jollakin elämän alueella, ehkä menneistä kivuista, haavoista johtuen, voin toimia aika kummallisilla tavoilla ja vahingollisillakin tavoilla. Taikka sitten vaan elää hyvin niin kuin ahtaasti ja rajoittuneesti. Ja sitten kun Pyhä Henki puuttuu siihen asiaan ja sitä aletaan oikasta kohti suurempaa vapautta, suurempaa elämän täyteyttä, niin mä en aina tykkää siitä, että mua aletaan sysimään sellaiselle alueelle, mikä on mulle vierasta ja missä mun vanhat selviytymiskeinot ei toimi. Ja sit jos silmät ei ole auki siinä asiassa, niin mä voin vähän niin kuin tiedostamattanikin torjua tykööni sellaisia ihmisiä, jotka Isä on ihan hyvän tahdon ja suunnitelman mukaisesti siihen antanut. Voi olla sellaisia ihmisiä, jotka on kutsumassa mua johonkin uuteen, astumaan pois vanhojen raja-aitojen sisältä, astumaan uudelle alueelle. Sitten voi olla semmoisia ihmisiä, jotka ihan vaan olemassaolollaan ja läsnäolollaan tuo esiin jonkun pimeän alueen mun elämässäni. Mulla itsellä esimerkiksi on vielä paljon kasvamista siinä, että mulla on hyvin vahva lihallinen taipumus tuomita toisia ihmisiä, osoitella toisten vikoja ja puutteita. Ja sitten kun Isä on antanut mun elämääni ihmisiä, jotka on kasvanut pidemmälle armollisuuden saralla, niin se heidän lempeys ja armollinen rakkaus ja kärsivällisyys ikään kuin osoittaa valon siihen mun omaan kärsimättömyyteen ja tuomitsevaan asenteeseen. Ja silloin mä voin joko tunnustaa syntini ja suostua muutokseen, taikka sitten kieltää sen ongelman ja väittää, että mun asenteessani ei ole mitään vikaa ja mä haluan jatkaa niin kuin ennenkin. No sit mä oon myöskin huomannut, että Isä antaa tarkoituksella mun ympärilleni ihmisiä, jotka on vahvoja semmosilla alueilla, millä mä oon heikko. Ja päinvastoin, hän antaa mun ympärilleni ihmisiä, joilla on heikkouksia just niillä alueilla, missä mulla on vahvuuksia. Se antaa mahdollisuuden oppia antamaan ja oppia vastaanottamaan, oppia tukemaan toisia ja oppia tukeutumaan toisiin. No sit jos mä huomaan, että mä oon toisen ihmisen elämässä sellaisella paikalla, missä mä oon vähän niin kuin häntä sysimässä johonkin suuntaan, ehkä justiinsa rohkaisemassa johonkin uuteen, taikka sitten tuomassa valoa semmoiselle alueelle, missä hän ei vaella totuudessa. Ja sit jos mä näen sen kauhean selvästi, että Isä kutsuu nyt ihmistä kääntymään tonne suuntaan, mutta se ihminen ei ole heti
valmis tai halukas sinne päin lähtemään, niin kuin nyt usein on. Se vie enemmän tai vähemmän aikaa. Niin helposti voi itsessä nousta se semmoinen inhimillinen turhautuminen, että voi vitsi, kun toi on hölmö toi tyyppi, kun se ei nyt tajuu. Ja silloin on tärkeää muistaa se, että jos Isä on asettanut mut sellaiselle paikalle toisen ihmisen elämässä, niin silloin mulla on Jumalan antama tehtävä hänen elämässä. Ja mun on syytä toteuttaa sitä Jumalan luonteen ja Isän sydämen mukaisesti rakkaudessa, eikä ottaa käyttöön niitä lihallisia keinoja, syytöksiä ja vaatimuksia ja tuomioita. Semmoisia ajatuksia tänään. Oikein siunattua viikon jatkoa sulle.